Hemmo tässä, morjesta, ja tervetuloa seuraavan suhteen telijakson pariin. Tämän päivän jaksossa meillä olisi esittelyssä Rugerin näkemys tarkkaamuntapiekkarista, eli Ruger Precision Rimfire-kivääri. Kyseessähän on tosiaan pienoiskiväärikaliberin ase, mikä on nimenomaan tehty tämmöisen tarkkuusammuntatyylisen ammunnan harjoitteluun. Tehdään sillä tavalla, että ammutaan tällä pari laukausta, ja sen jälkeen voitaisiin alkaa käymään läpi näitä ominaisuuksia, että mitä tästä aseesta löytyy. Ei muuta kuin kipasta sisään ja lukkoa eteen ja annetaan palaa. Tuossa varmaan heti ensimmäisenä huomaatte sen niin kuin kaikkia näitä vastaavia aseita yhdistävän nimittävän tekijän on just se, että kun tämä on piekkari, pienoiskiväärikaliberin ase, niin rekyyliähän tässä ei ole nimeksikään. Mutta siitä huolimatta, että tässä ei ole rekyyliä, niin tämähän on monilta muilta ominaisuuksiltaan aivan vastaava kuin mikä on esimerkiksi Rugerin kiväärikaliberin vastaava Ruger Precision kivääri. Ja se tekeekin näistä tästä ja vastaavista tämmöistä aseista tosi mielenkiintoisen konseptin, koska nyt me pystytään reenaamaan lähes kaikkia niitä samoja asioita, mitä me reenattaisiin kiväärikaliberilla, mutta ihan merkittävästi halvemmalla. Sellaisilla radoilla, missä esimerkiksi kiväärikaliberia pystyy ampumaan paljon lyhyimmillä ampumamatkoilla. Ja sitten, kun mainittiin tuo rekyyli, kun rekyyliä ei ole, niin perusreenaamiseen se, että sulla ei ole sitä rekyyliä, niin sehän on nimenomaan hyvä juttu. Koska nyt sä pystyt keskittymään tähtäinten lukemiseen, laukaisuun, tämmöisiin perusjuttuihin ilman, että tarvii jännittää sitä rekyyliä. Tai ilman, että se rekyyli sotkee esimerkiksi sitä tähtäinten lukemista näin eteenpäin. Minä itse olen sitä monta kertaa sanonut, että minä olen niin todella suuri piekkariharjoittelun ystävä. Ja se on siinä mielessä tosi kiva, että tosi monilta eri valmistajilta alkaa nykyään olemaan näitä piekkariversioita niistä niiden isommista kiväärikaliberiaseista. Mutta mikä tässä aseessa sitten on se juju, niin jos pitäisi tälleen heti videon alkuun se jotenkin kiteyttää, niin mä sanoisin, että se juju on se, että se on tosi edullinen. Että on ehkä enemmän tämmöinen niin budjettiluokan ratkaisu nimenomaan tämän tyylisiin aseisiin. Näin niin kuin suoraan sanottuna jo tässä vaiheessa voin todeta, että ei tämä ole niin hyvä kuin mitä vastaavat paljon kalliimmat aseet on. Mutta tässä on mielenkiintoisia juttuja siitä huolimatta. Eli jos budjettiasetta on etsimässä, niin tässä voisi olla hyvä vaihtoehto. Niin aletaan käymään läpi niitä ominaisuuksia. Nyt jos lähdetään tätä aseen takaa eteen, niin totta kai kun tämän tyylistä aseesta puhutaan, niin peräsäädöt on kaikki kaikessa. Ja tässä on ok. Eli sä pystyt vetopituutta säätämään tätä peränpituutta, ja sen lisäksi sä pystyt säätämään poskipakkaa. Ja ne on kaksi semmoista hyvin keskeistä ominaisuutta, että saadaan se ase istumaan sille ampujalle oikealla tavalla. Se mikä tästä puuttuu, niin tätä perälevyä ei pysty säätämään esimerkiksi pystysuunnassa ylös alas, jolloin tämä ei niin kuin joka suuntaan säädy, mutta se, että poskipakan korkeutta pystyy säätämään, se, että me pystytään tätä vetopituutta säätämään ja sitten poskipakan lisäksi tätä syvyyssuuntaa, että kuinka edessä tai takana se on, niin ne on hyviä juttuja. Sen lisäksi tältä perästä löytyy hyvin selkeät merkinnät siihen, että jos sä vaihat noita säätöjä tai säädät niitä ylipäätään, niin sun on helppo pitää kirjaa siitä, että millä säädöllä se on missäkin vaiheessa ollut, koska täällä on ihan selvät tämmöiset viivat, että mihin kohtaan se on milloinkin säädetty. Noin muuten sekä tämä perä että tämä koko ase, niin tämähän on aika muovisen tuntunen, koska sitä tämä on. Eli tässä on polymeerirunko, mukaan lukien tämä perä. Ja se ehkä heti ensimmäisenä aiheuttaa, kun tämän ase ottaa käteen, niin tämä näyttää todella raskaalta ja semmoiselta niin kuin lujalta. Mutta kun tämän ottaa käteen, niin se ei välttämättä ihan samalla tavalla korreloi. Siitä huolimatta en ole siis koskaan kokenut, että siitä mitään ongelmaa olisi. Et pitää kuitenkin muistaa se, että tämä on semmoinen budjettiluokan ase, jolloin käy sinällään järkeä, että tämä on tämmöinen kuin tämä on. Mutta kyllä sen huomaa, jos vertaa nyt muihin tosiaan kalliimman luokan vastaaviin aseisiin. Pistoolikahvahan tässä on vaihdettava, sekä varmasti on vaihdettava, eli nämä on hyvin AR-tyyppiset nämä hallintalaitteet. Tämä on Rugerin oma tämmöinen arskakahva, ja sitten varmisti, mikä löytyy tältä aseen toiselta puolelta, niin tämä on 45 asteen niin sanottu arskavarmisti, eli ihan samanlainen, mitä on AR-kiväreissä, mutta tosiaan 45 asteen kulma, eli sitä ei tarvitse painaa kokonaan alas 90 astetta, jotta se menee pois päältä, vaan riittää, että sitä painaa tuon 45 astetta alas. Mä oon sitä monta kertaa ennenkin sanonut, että mä en ihan hirveästi tykkää tuon tyyppisistä varmistimista. Mulla se 90 astetta on, siitä on ikinä ollut mitään haittaa. Mitä vähemmän sitä tarvii kääntää, niin sitä todennäköisempää, että se menee vahingossa pois päältä. Mutta tämän tyyppisessä aseessa, mikä ei ole kuitenkaan ihan
ehkä se kaikkein eniten rymistelyase, niin siinä niin aivan hyvä, hyvä ollut tuo 45 astetta. Itse ottaisin se 90, mutta tosi moni nosto kuitenkin tykkää. Mutta ammutaan välillä ja höpötellään sitten lisää. Huomaa, että tämän tyyppisen juttu ei itse tule ihan älyttömästi ammuttua, koska esimerkiksi tuo aseen lataaminen, niin ei olisi mitään tarvetta esimerkiksi nostaa päätä ylös, kun sitä asetta lataa, mitä itse tehdään automaattisesti koko ajan. Mutta siitä päästäänkö hyvällä aasinsillalla tämän aseen lataamiseen ja tuon lukon käyttämiseen, koska se on yksi tämän aseen loistavia ominaisuuksia. Ensinnäkin tämä lataaminen on ihan superhelppoa. Tämä on iso tämä kahva, tämä on semmoisessa kulmassa, että siihen osuu helposti, sitä pystyy eri otteilla käyttämään. Ja lukon liike on lyhyt, kuten se piekkarissa on. Mutta nyt jos me reenataan näillä piekkareilla pääasiassa, niin ongelmaksihan voi tulla se, että se lukon liike, me opitaan tekemään tämä pienoiskiväripatruunan lyhyt lukon liike. Nyt kun me vaihdetaan vastaavaa kiväärikaliberiaseeseen, missä on paljon pidempi liike, niin samapa ei enää onnistukaan. Niin tässä on semmoinen ominaisuus, että tuota lukon liikettä voi pidentää. Eli sä voit joko käyttää tätä perus piekkarilukon mittaa, tai sitten short action, eli esimerkiksi 308 lukon mittaa. Eli silloin tällä piekkarillakin reenatessa se reenaat sen lukon käyttämistä siten, miten sä käyttäisit sitä vastaavassa kiväärikaliberiaseessa. Erittäin fiksu ominaisuus, ja on myös semmoinen asia, että jos reenaa lajeja, missä ammutaan nopeasti aikaa vastaan tarkasti, niin luonnollisesti se aseen manipulointi ja lukon liikkeen hallinta on isossa roolissa. Se, että sitä pystyy modaamaan, niin erittäin, erittäin siisti ja hyvä ominaisuus. Ja sitten jos ei sitä tarvi, niin eipä siitä ole mitään haittaa. Lippainahan tämä käyttää onneksi yksi tämä aseen parhaita puolia, niin Rugerin 10-22 lippaita. Yksi ja parhaita lippaita, mitä markkinoilta löytyy, on niin luotettavuuden, hintalaatusuhteen ja tämmöisten näkökulmasta. Tässähän voi käyttää joko sitä lihasta leikkimökkin lipasta, eli sitä ihan lyhyttä 10-22 10 patruunan lipasta, tai tässä mukana tulee pidempi lipas, eli tämä on 15 patruunan lipas, tai vaihtoehtoisesti, jos haluaisi, niin voisi käyttää näitä pitkiä banaaneita, eli näitä Rugerin omia 25 patruunan lippaita. Mutta ongelmahan tämmöisellä pitkällä lippalla tulee luonnollisesti se, että varsinkin jos yritetään ampua tosi matalalta, niin on mahdollista, että tämä pitkä lipas ei mahu oleen täällä alla. Nyt meillä on pipodi säädetty näin korkealle, että se mahtuu. Mutta sitä varten tässä mukana tuleva lipas on nimenomaan tämä lyhyt, koska tämä on kuitenkin 15 patruunaa, eli vallan riittävä määrä, mutta sen verran lyhyempi, että makulta ammuttaessa, hyvin matalalta ammuttaessa, niin se nappaa maahan kiinni. Oikein hyvä. Ja sitten siihen voi tosiaan ne muut lippaa, mitä homma, niin homma on noita pitkiä, lyhyitä, näitä, ihan mitä vaan, koska tosiaan sanottu, niin pirun hyvä lipas, edullinen ja toimiva. Tarkka tää on, ei siitä kyllä pääse mihinkään. No, tarkkuudesta nyt kun mainittiin, niin puhuttais vähän tarkkuudesta. Elikkä tässähän on, miksi hän ne sitä kutsuu? Se ei ole mätsipiippu, vaan se on target-piippu. Elikkä tässä ei ole, tää ei ole missään tapauksessa tarkin mahdollinen tämmönen vastaava ase, mitä on markkinoilla, mutta tää on aika tarkka. Eli mä ammuin tuossa ihan piruuttani niin muutamalla eri paukulla, katsotaan miten te näette nämä parhaat, niin vähän tarkkuutta vien laukauksen kasoa ja testasin vähän eri paukuilla, että millaista käyntiä tämä ase antaa. Niin tämä paukku, mitä me nyt ammutaan tässä, eli tämä Eleön Pistol Plussa, niin sillä tuli paras kasa. Eli se on tommonen, toi oli ihan mun virhe, eli ihan mun henkilökohtainen kärpänen, mutta se on tommonen alle 2 sentin kasa 50 metriä. Sitten muita paukkoja, mitä me tässä ammuttiin, niin Norman TAK-22, niin se levitti ihan niin kuin huolella. Siitä tuli aika isokin kasa. Sitten seuraava, mikä oli taas vanha Lapuan Masteri, niin se teki ihan nättiä kasaa. Ei sinällään mitään. American Eagle, mikä on taas aika nopea paukku, niin se levitti sitä selkeästi tonne, niin kuin ensinnäkin tämä nyt on kohistettu yhdelle paukulle, että siitä ei kannata välittää, mutta kasan kokoa, jos katsotaan, niin aika merkittävästi isommaksi. Mutta sitten taas CCI Standardi, niin se teki taas sitten aika kivankin kokoista kasaa. Eli sanoisin, tuo Eleyn Pistol Plussa ja sitten tämä CCI Standardi, niin teki tällä kyseisellä aseella niin ehdottomasti parasta kasaa, eli 50 metriä, niin tuommoista vähän vajaita 2 senttiä. No, se on ihan kiva,
ihan hyvä kasa, saattaa ampua tälleen tuelta kivasti pelkkiä kymppejä, mutta eihän tuo vielä semmoinen käynti ole, millä välttämättä torille kannattaisi lähteä. Ja niin kuin sanottu, niin tämä ei ole mätsi pesällä ja piipulla oleva ase, eli täältä ei sitä tarvitse odottaakaan sitä ihan huipputarkkuutta, mutta kyllä me itse sanoisin, että jos ase näyttää tältä ja se käyttö, mihin tämä on hankittu, niin kyllä sen 50 metriä aika lailla samaan reikään pitäisi paukuttaa sillä paukulla, mikä sille aseelle sopii. Voi olla, että tälle aseelle löytyisi vielä sopivammin, paremmin sopiva paukku, totta kai. Mutta nämä paukut, mitä me nyt ammuttiin, niin sattui nyt olemaan semmoisia, mitä oli siinä käytettävissä ja ilman, että tarvii ampua 100 eri paukkua yhtä videota varten, niin toi on se käynti, mitä tänään saatiin ulos mitattu. Itse kyllä tämän tyyppiseen aseeseen haluaisin paremman käynnin, koska ottaa huomioon sen käyttötarkoituksen, mihin tämä on tehty. Mutta toisaalta, jos ei mieti sitä reeniä, niin eihän se absoluuttinen huippukäynti sillä reeniaseella ole välttämättä se juttu, jolloin tälläkin pärjää. Mutta pitää muistaa, että tämä on tosiaan semmoinen budjettiluokan ase. Että jos itselleni laittaisin nimenomaan kisa-asetta tähän hommiin esimerkiksi, tai sitten, että sä haluaisit oikeasti ulosmitata sitä sen huipputarkkuuden, niin tämä ei ole silloin se ratkaisu. Mutta ei tämä ole myöskään se hintainen, mitä ne paremmat todennäköisesti ja onkin. Ammutaan pari laukausta, niin emme pelkäksi höpöttelyksi koko ajan. Mä en tiedä, miksi mä nostelen koko ajan tätä päätä. Ladatakseni tätä, koska siihen ei tosiaan tarvetta olisi. Tää on just tuommoista kympikäyntiä, eli siis 50 metrin sisäkymppiä saa ammuttua oikeasti vasta, ei mitään ongelmaa, mutta samaan reikään niin ne ei mene. Nyt sitten taas, jos tarkkuudesta puhutaan tämän aseen kohdalla nimenomaan ammuttavan tarkkuuden näkökulmasta, eli että kuinka tarkasti tällä aseella ampuja pystyy ampumaan, niin totta kai yksi todella paljon vaikuttava asia on tämä laukaisu. Ja tämä ei ole missään tapauksessa huono, mutta ehkä tämän aseen luonteelle sopivaan tyyliin niin ei myöskään paras. Eli yksi ihan ensimmäinen asia, mikä itseä häiritsee tässä, niin täällä on liipasin varmistin, mikä on tosi yleinen, mitä nähdään esimerkiksi pistoolissa nykypäivänä. Mutta siis tämän tyyppisessä aseessa, jossa olisi tärkeää saada hyvä kontakti ja hyvä tuntuma tuohon liipasimeen, jotta sillä pystytään ampumaan tarkasti, niin tämä ylimääräinen lärpätin tässä, niin tähän menee ihan oikeasti hermo. Vaan tämmöisessä aseessa olisi totta kai hyvä, että sulla olisi täysin tasainen liipasin, missä ei olisi mitään ylimääräisiä härpäkkeitä. Ja sitten se laukaisutuntuma olisi hyvä. Mikä tässä kyllä on, eli siis tämä laukaisutuntuma, nyt kun tuo lärpättimen vetää tuosta eestä pois ja lähtee puristamaan, niin se on selkeä. Ja se on suhteellisen lyhyt. Siinä ei ole mitään vikaa. Tämä laukaisuhan on säädettävä, eli se on 2,25 paunasta 5 paunaa. Ne on niin kuin nimellinen tuo laukaisuvastus, ja sitä pystyy säätämään. Ja se on ihan ok. Se tuntuma, mikä tuossa laukaisussa on, niin on ihan ok. Ja tosiaan, että laukaisuvastusta voi säätää, niin se on tosi hyvä. Mutta tämä perhana lärpätin täällä, niin sillä saisi kyllä heittää vesilintua. Muuten, kun tuosta lippaasta puhuttiin, niin semmoinen, minkä on itse havainnut tällä aseella ammuttaa, että nyt kun ammutaan bipodilta, ja sulla on tää lipas tässä ihan tälleen vapaasti, niin tää on tosi luotettava, ei ole mitään ongelmia. Mutta jos tähän lippaaseen tulee mitään vääntöä, niin kuin huomaatte, niin täällä on aika paljon eloa, ihan sivuttain ja syvyyssuunnassa. Ja se on semmoinen, mikä on aiheuttanut jonkun verran, että sit kun on ampunut jostain semmoista asennosta, missä tuo lippaan syöttökulma saattaa muuttua, koska tuo kääntyy tuo lipas, niin se on aiheuttanut jonkun verran sitä, että kun lähdet työntää lukkoa eteen, niin se nappaakin paukkuu kiinni. Ja se ei pesity sillä tavalla, miten pitäisi. Nyt kun tämä roikkuu ihan vapaana täällä, niin olette huomannut, niin tämä toimii ihan täysin, ilman mitään ongelmaa. Tässä aseen päällähän, koska tämä nyt on tämmöinen budjettinäkemys asiaan, niin tässä on Vortexin putki päällä, mikä on nimenomaan tämmöinen niin tarkka ammuntatyyppinen kiikaritähtäin. Ja tässä on M-radin ristikko, milliradianin ristikko tuolla sisällä, millä pystyy ampumaan kyllä nimenomaan sitä, mihin tämä on tehty. Eli tämmöistä tarkkuusammuntatyyppistä reeniä. Ja se, mikä näissä on hyvää, niin nyt sulla voi olla vastaava retikkeli, vastaava toimintaperiaate. Tässä 2.2 kiväärikaliberissä, jolloin sä pystyt tällä reenaamaan lyhyille matkoille, niin kuin todettu, niin täysin samoja juttuja kuin sillä isommalla. Mutta se ei vaan vaadi sulta sitä 600 kilometrin rataa tai mitä ikinä. Kun sulla on vaikka 300 rataa, ja 2.2 tämän tyyppisellä aseella, tämän tyyppisellä putkella, ja sä pystyt treenaamaan mitä 98% kaikesta, mitä pystyisit sillä
sillä tota, kiväärikaliberilla. Tässä on nyt suurennuksen, niin 16 on suurin, ja sitten jos täältä pyöritetään, niin pienin meillä on 4, mikä mahdollistaa myös sen, että jos sä reinaasit vaikka sisäradolla, missä on vaan vaikka se 25 metriä tai muuta, niin tota, löytyy tarpeeksi pieni myös tuo alapää, millä reinata sitten niillä etäisyyksillä. Pikasäädöt löytyy torneista, löytyy parallaksisäätö tältä toiselta puolelta eri etäisyyksillä. Nyt kaamutaan 50 metriin, tämä on säädetty 50, mutta tämä tarvittaessa löytyisi aina 500 metriä tai äärettömään sitten siitä eteenpäin. Pienin parallaksisäätö, mikä tästä löytyy, niin on 20 jaardia. Mutta tuota, säädetään se takaisin tuonne 50, vaikka metrimatkoilla ollaankin. No, lipastellaan se, puhutaan samalla muista ominaisuuksista, mitä tästä löytyy. Eli nyt kun lähdetään tuosta eteenpäin, niin selkeästi huomaa semmoinen silmänpistävä juttu, niin on tuo handguardi etukäden sija. Ja sehän on nyt niin kuin nykyään melkein kaikissa, niin noilla M-lock-sloteilla. Eli siihen M-lockiin saa kiinni sitten bipodia tai lamppua tai laseria tai mitä ikinä sinne halukaan laittaa. Ja toi on kyllä nykyään se alan standardi ja se on tosi hyvä, että se myös tästä löytyy. Kuten todettu, niin tää on vähän tämmönen muovikaukolo tää ase, mutta tähän on alumiinia taas tää handguardi. Eli tota, se on kyllä asia, mistä pidä. Tonne on laitettu nyt bipodi eteen. Toi on tämän aseen hengelle ominaisesti tai uskollisesti, niin toi on ihan joku Kiina-kopio. Harriksen bipodista tehty tommonen joku, mitä joku satasen palikka tai jotain. Ja se on kiinnitetty nimenomaan M-Lock-adapterilla tuohon, että sen, tämä itse bipodi kiinnittyisi normaalisti hihnalenkkiin, mutta sinne on laitettu M-Lockiin kiinni välipalikka, jotta sä saat hihnalenkki kiinnitteen sen bipodin nyt tähän M-Lockiin kiinni. Hyvä. Ammu taas lisää. Joku päivä me vielä opin olen nostelematta tuota päätä. Mä lupaan. Aha. Tota, sen lisäksi niin tonnehan saisi vaimentimen piipun päähän, jos haluaisi kiertää. Tästä löytyy vakio, siinä on nyt tuo kierteensuoja päällä. Eli tämmöisestä hän saa tosi hiljaisen, varsinkin jos käyttää aliäänipaukkua. 2.2 on siitä tosi kiva. Jolloin jos olisi mahdollista reenata turvallisesti esimerkiksi omilla mailla, jos ei hirveästi saisi olla meteliä, niin tota, tästä saa tosi vaimen, koska pulttilukkone, hidas paukku ja sitten vaimenet tuonne päähän. 2.2 vaimentimissa on myös se hyvä puoli, että nehän on ihan ilmaisia, ettei missään tapauksessa maksa niin paljon kuin sitten isomman kaliberin vaimentimet. Kyllä se tuonne sisäkymppiin sitä nakuttaa, ei sitä mihinkään pääse. Tota, kun puhuttiin tuosta bipodista, niin tännehän saa halutessaan myös monopodin tänne perän alle. Eli täällä on pikkukiskon pätkä, mihin voisi laittaa pikkupodin tonne, jolloin sitä voisi tukea myös sitä vasten. Sen lisäksi tämä perähän on muotoiltu sillä tavalla, että miten minäkin esimerkiksi nyt on ampunut. Tuolta tuommoinen pieni koukku löytyy, mistä pystyy vetämään sitä asetta tonne olkaa vasten. Mikä tälleen bipodilla ammuttaessa esimerkiksi niin on oikein jees. Mutta tämä ase itsessään, niin tämä on tosi valmis paketti. Eli nyt jos pitäisi miettiä, että kenelle tai mihin tätä suosittelisi, niin jos haluaa varsinkin tämmöisen aloittelijapaketin, eli sä haluat mahdollisimman edullisesti tämä hommaa sisään, niin tässä on erittäin hyvä vaihtoehto siihen. Ostaisinko tätä vakavissani kilpailemiseen tai sitten semmoiselle, kun on paljon ampunut ja haluaa tosi paljon panostaa, niin en missään tapauksessa, koska parempia vaihtoehtoja on. Tarkempia vaihtoehtoja on semmoisia, jotka tuntuu laadukkaammalta, jotka on vähän raskaampia ja näin, niin itse laittaisin kyllä jonkun niistä. Mun budjettivehkeeksi, satunnaiseksi harrasteluvehkeeksi, opetteluun tämmöiseen, niin erittäin hyvä vaihtoehto. Jos haluaisit itsessään oppia näitä käyttämään muuhunkin kuin siihen, että istuskelee pöydän ääressä ja naputtelet sisäkymppiä, pitää itseään hyvänä ampujana. Esim. MPK:llahan on, onko se nyt tarkka ammunta pienoiskivääri-kurssisarja, taitaa olla se virallinen titteli, eli se tarkka ampuja kurssisarja, mutta vaan piekkareilla. Erittäin kustannustehokas ja hyvä tapa päästä siihen hommaan mukaan, niin näissä vehkeissä ampuminen, tämä perus tämmöinen rata-ampuminen on tosi helppo. Sitten kun mennään siihen varsinaiseen tarkkaan ammuntapuoleen, niin kaikestahan tulee paljon haastavampaa, semmoista pitäisi oikeasti tietää, mitä on tekemässä. Niin jos se kiinnostaa, niin hommaa tämmöisen hyvällä perusputkella, missä on oikeanlainen retikkeli, esimerkiksi tämmöinen, ja sitten painuu sinne MPK-kurssille. Ne on erittäin edullisia, erittäin laadukkaita hyviä kursseja, niin kannattaa käydä tutustua siihen. Niihin sitten myös. Mutta semmoinen ase tällä kertaa. Ei missään tapauksessa huono, ei missään tapauksessa ollenkaan kehno. Ei paras, ei huippu,
mutta just semmonen, mihin markkinarakonta on varmasti tarkoitettukin. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos tykkäsin, niin paina peukosta sieltä alapuolelta. Jos olet ampunut tämmöisellä tai muilla vastaavilla, jos siellä on tiettyjä malleja, mistä sulla on kokemusta, hyvää, huonoa, mitä ikinä, jaa niitä sinne kommentteihin. Jos sulla on muita aseita, mitä sä haluat näihin videoihin esittelyihin, niin ei muuta kuin kommenttia vaan. Ja sitten muuta kuin mehän nähdään ensi kerralla.